vaihtelevaa pilvisyyttä meidän osalta ollut nyt niin nämä talvi ja kesä ja kesän alku ja sama tahti jatkuu, että tason vaihtelut on aika suuret vielä, että se on nyt näköjään niin tämmöistä. Kyllä tässä nyt aika isoja heittelyjä on vielä ja sitten ne vahvat elementit, mitkä meidän pelissä pitäisi olla, niin välillä meinaa pettää näitä. Että siinä mielessä riittää tekemistä kyllä, mutta kyllä ne niin pienet askelin pitää mennä eteenpäin, että nyt ei liian isoa pallaa voi purasta. Meillä on tekemistä kyllä oman pelin kanssa. Mutta niin kokenut joukkue meillä on kumminkin, että sitten kun pillin vislautuu sarjapelin merkisinä, niin ainakin viime vuonna ne asiat alkoi tapahtumaan itseksi. Että toisaalta se on vähän huono piirre, mutta taas sitten ammattilaisporukassa näin niin hyväkin piirre, että sitten kun pitää tapahtua, niin sitten tapahtuu. Ja voittaminen on niin kuin se tämän pelin juttu kumminkin. Niin, siis omalta kohdalta nyt ei varmaan muutosta viime vuosiin sen ihmeemmin ole, että onko kapteeni tai ei, mutta tietysti sehän nyt eniten tulee sitten tätä kautta niin oltuu pelinjohtajan kanssa tekemisissä ja vuorovaikutuksessa sitten päivittäin. Ja jos muut saapi pakata kamat, niin sitten itselle ehkä muutama palaveri ja kahvi menee enemmän, mutta muutenhan se nyt on semmoista luontaista kumminkin, että mitä sitten joukkueen edessä ja muuten jutella. Että jotkut on äänessä ja omalla kohdalla niin se on sitten ollut rooli pitemmän aikaa, olkoon kapteeni tai ei. No se on lähinnä ihan omakohtainen valinta, että tässä männä vuosina sain olla kapteenina yhden kesän ja siinä kävin tuomarin kanssa ja vastustajan kapteenin kanssa niin maillaan pitelemässä ja kerran kun vahingossa voitin, niin ajattelin, että nyt jos tämmöinen järjestely vaan passaa kapolle, että se keittää hutut, mikä on siinä huomattavasti parempi kuin itse, niin sit sillä on jotain merkitystä. Että ei riitä itselle semmoinen mielenkiinto enää opetella sen mailan niksiä. Ja sitten kun on julmetun pieni lapanen vielä, niin tällä ei pysty suuria ihmeitä tekemään. Että kapolla on pieneksi mieheksi niin valtavan nyrkki vielä. Meilläkö lähe? Hei! Vitsi, kaikki osastoo. Niin, siis... No tässähän nyt on käynyt sillä tavalla, että koti-isyys on vaihtunut sitten niin uuden alan hommiin tuossa niin kuin sivutöinä, niin myyn autoja, tosiaan en kyllä ole myynyt vielä yhtään kappaletta näin, että tuon lukkarivelho Rantasen huorakonttori on täällä meikäläisen pihoilla näin, että se on luvannut mulle kärryn käyttöön ja sitten jos se lähtee alta, että saa myytyä, niin sitten pihaa tulee aina uskosla, että jos on kenellä tarpeita näin, niin nyt olisi punainen punto myös.